Vlad III, joka tunnettiin nimillä Vlad Seivästäjä sekä Vlad Dracula, oli historiallinen hahmo, jonka tarina herättää pelkoa vielä tänäkin päivänä. Vladin elämä ja hallinto 1400-luvun Volokiassa oli täynnä vastakohtaisuuksia. Toisaalta hän oli julma hallitsija ja kylmäverinen kiduttaja, mutta taas toisaalta Vladia pidettiin kansansa puolustajana sekä äärimmäisen taitavana strategisena sotapäällikkönä. Joka tapauksessa Vladin tarina on kuin suoraan selkäpiitä riipivästä kauhutrilleristä, täynnä verisiä yhteenottoja, poliittista juonittelua ja raakuuksia, jotka usein ylittivät ihmismielen ymmärryksen rajat. Vladin perintö Valakian ruhtinaana on monimutkainen, eikä se missään nimessä rajoitu vain hänen hirvittävään tapaansa hallita pelolla. Tällä videolla mä kerron kokonaisuudessaan Vlad Seivästäjän tarinan. Tämä video on toteutettu siten, että se ei sisällä väkivaltaista kuvitusta tai kuvailua. Jokainen, joka haluaa aiheesta enemmän tietää, löytää varmasti internetistä lisätietoa tästä aiheesta. Syy, miksi mä lähdin tähän videoon, löytyy Bram Stokerin Dracula-kirjasta, jonka mä luin tuossa muutama kuukausi takaperin. Vaikka onkin hieman epäselvää, kuinka hyvin Stoker tunsi Draculan maineen hirmuhallitsijana, niin viittauksia Vlad Seivästäjän elämään löytyy ainakin melko paljon. Esimerkiksi romaanin nimi Dracula arvellaan tulleen juuri Vlad Seivästäjältä, jota siis kutsuttiin myös Vlad Draculaksi. Syy tähän Dracula-nimeen selviää myös tällä videolla. Joka tapauksessa täytyy todeta, että oikean elämän Draculan tarina on vieläkin kiinnostavampi kuin Stokerin romaanin päähenkilön seikkailut. Ja jos sua kiinnostaa tää aihe enemmän, niin mä uskon, että tältä mun kanavalta löytyy monia muita historia-aiheisia videoita, jotka sua saattaa myös kiinnostaa. Laita myös tää mun kanava tilaukseen, jos et ole vielä sitä tehnyt. Vlad, joka siis myöhemmin tulisi tunnetuksi nimellä Vlad Seivästäjä, syntyi 1400-luvun alkupuolella Valakian ruhtinaskunnassa, joka sijaitsi nykyisen Romanian alueella. Hänen isänsä oli Vlad II Dracul, aatelinen mies, jonka elämä oli täynnä valtataisteluita ja diplomaattista kamppailuja suurvaltojen välissä. Vlad syntyi aikana, jolloin Balkanin kristityt kuningaskunnat ja Keski-Euroopan valtakunnat kamppailivat ottomaanien laajenevaa valtakuntaa vastaan, joka pyrki valloittamaan alueita Euroopassa. No, Valakian yhteiskuntarakenne oli yksinkertainen, mutta samalla täydellisesti jakautunut. Suurin osa väestöstä oli talonpoikia, jotka raatoivat hikipäässä maata viljelleen. Heitä hallitsivat aateliset, joita kutsuttiin bojareiksi. Nämä aateliset sitten luonnollisesti omisti suuren osan maasta. Bojareiden yläpuolella oli voivoda, ruhtinas, joka oli Valakian korkein hallitsija. Valakian politiikka ei todellakaan ollut suoraviivaista, sillä voivodan paikkaa tavoittelivat monet, kuitenkin vain kuninkaallisesta suvusta polveutuvat saattoivat nousta valtaan. Tämä kuninkaallinen suku juonsi juurensa Basarab ensimmäiseen, joka oli ensimmäinen itsenäinen Valakian ruhtinas ja perusti maan ensimmäisen hallitsijasuvun. Tästä Valakian poliittisesta näyttämöstä voisi tarinoida aika paljon enemmänkin, mutta tyydytään nyt ainoastaan toteamaan, että Valakian valtakunnassa vallitsi jatkuva kilpailu vallasta, jossa sekä perheen sisäiset että ulkoiset konfliktit olivat yleisiä ja arkipäiväisiä. Vlad II Dracul, Vladin isä, oli tämän jatkuvan valtapelin keskushahmo. Hän oli taitava diplomaatti, joka pyrki turvaamaan Valakian aseman suurvaltojen täydellisessä puristuksessa. No, Vlad II haki tukea Keski-Euroopasta, erityisesti Unkarista, ja liittyi Sigismund Luxemburilaisen perustamaan lohikäärmeiden ritarikuntaan, jonka tarkoituksena oli puolustaa kristikuntaa ottomaaneja vastaan. Tästä yhteydestä Vlad II sai tuon nimen Dracul, joka tarkoittaa lohikäärmettä. Tämä nimi periytyy myös hänen pojilleen muodossa Dracula, joka tarkoittaa sitten Draculin poikaa. Valtataistelun keskellä Vlad II oli tehtävä vaikeita valintoja. Lopulta Unkari, jonka kanssa Vlad II oli liittoutunut, heikkeni merkittävästi. Tästä sai Vlad II hakemaan liittolaisuutta ottomaani turkkilaisten kanssa. Tämä liitto oli tietysti vahvassa ristiriidassa Vlad II aikaisempien lupauksien kanssa puolustaa kristikuntaa muslimitaustaisilta ottomaaneilta. No, Vlad II matkustui sitten ottomaanien pääkaupunkiin Adernaeen. Nykyään tämä paikka tunnetaan Turkin Edirne-kaupunkina. Adernaessa Vlad II suostui maksamaan vuosittaista tribuuttia, tämmöistä eräänlaista suojelumaksua,
ja tarjoamaan sotilaallista tukea ottomaaneille. Kaiken kaikkiaan tämä liittoutuminen oli osa Valakien selviytymistrategiaa alueen alati muuttuvassa poliittisessa maisemassa. No puhutaanpa sitten hieman nuoren Vlad Seivästäjän elämästä. Nuori Vlad oli aloittanut ritarikoulutuksen Valakian pääkaupungissa Tarkovistessa noin vuonna 1437. Hänet opetettiin taistelemaan miekalla, jousella ja keihäällä. Erityisesti nuori Vlad kuitenkin loisti ratsastustaidossa. Vladille myös opetettiin monia kieliä. Kielikylvyn tarkoituksena oli valmistaa hänet toimimaan alueella, joka vaatti hallitsijaltaan erityisen hyviä diplomaattisuhteita. Nuorta Vladia ohjeistettiin myös nuoresta pitäen uskon saloihin. Hänen uskontonsa oli ortodoksinen kristinusko, mutta roomalaiskatolilaisuudella oli myös vaikutuksensa hänen elämässään. Ortodoksisuus ja katolilaisuus olivat eronneet toisistaan virallisesti vuonna 1054. Silti katolilaisten ja ortodoksisten kristittyjen välisen jakautumisen merkitys Euroopassa oli joillekin tonajan ihmisille vielä tuohon aikaan suurempi huoli kuin kristinuskon ja islamin välinen kilpailu. Joka tapauksessa ortodoksisuuden ja katolilaisuuden jakautumisella oli erittäin tärkeä rooli Valakian ja sen lähialueiden politiikassa. Vuonna 1442 tapahtui odottamaton käänne, kun Vlad II ja hänen kaksi nuorta poikaansa Vlad ja Radu vangittiin ottomaanien toimesta. Tämä vangitseminen oli osa suurempaa juonta ja se pakotti Vlad II vanhimman pojan Mircean ottamaan vastuun Valakian hallinnosta. Vangitsemisen aikana nuori Vlad vietti vuosia ottomaanien hovissa, mikä sitten antoi hänelle ainutlaatuisen näkökulman vihollisiinsa, mutta myös opetti hänelle tärkeitä hallinnollisia ja sotilaallisia taitoja. Poissa ollessaan Vlad II:n valta-asema oli heikentynyt ja boijarit eli aateliset oli jakautunut tukemaan eri ehdokkaita uudeksi voivadaksi eli Valakian ruhtinaaksi. No monien vaiheiden jälkeen Vlad II onnistui kuitenkin palauttamaan asemansa Valakian ruhtinaana, mutta hinta tälle oli aika kova. Hän joutui jättämään kaksi nuorinta poikaansa, siis Vladin ja Radun, ottomaanien panttivangeiksi. Ottomaanit kasvattivat Vladia ja Radua sillä ajatuksella, että heistä tulisi myöhemmin sitten ruhtinaita. No taka-ajatuksena ottomaaneilla oli tietysti se, että he näkivät Vladin ja Radun tulevaisuuden ennen kaikkea potentiaalisina ja uskollisina vasalleina. Tämän takia heitä ei myöskään käännytetty islamiin, joka olisi varmaan haitannut heitä vasalleina toimimisessa. Panttivankina ollessaan nuori Vlad oppi sujuvasti turkkia. Hän oli myös paljon tekemisissä tulevan sulttaaninsa ja toisaalta myöhemmin suuren vastustajansa Mehmed II:n kanssa. Luonteeltaan Vlad ja Mehmed olivat aika samankaltaisia. Molemmat olivat sotureita sydämeltään ja pyrkivät elämänsä ajan keskittämään yhä enemmän valtaa itselleen ja jättäen aateliston tavoitteet sitten toissijaisiksi. Myöhemmin Mehmedille avautui mahdollisuus hallita laajaa imperiumia sen laajenemispyrkimyksissä, kun taas Vladin oli puolustettava valtaistuintaan ja kansansa toistuvasti ulkoisia että sisäisiä uhkia vastaan. Helppoa Vladin elämä ei ottomaanien panttivankina ollut. Ahdistus ja ruumiillinen kuritus olivat usein läsnä. Tämä kokemus jätti häneen pysyvän henkisen arven. Toisaalta hänen veljensä Radu, joka oli tunnettu hyvästä ulkonäöstään ja josta myöhemmin tuli Radu Kaunis, sopeutui paremmin ja tuli sulttaani Mehmed II:n suosikiksi. Osittain tämän takia veljesten Vladin ja Radun välit kiristy vankeuden aikana. Tämä johti lopulta siihen, että heistä tuli myöhempinä aikoina toistensa verivihollisia. No joka tapauksessa ottomaanien hovissa vietetty aika ja koetut kärsimykset muovasivat Vladin luonnetta ja hänen näkemyksiään hallinnosta sekä oikeudenmukaisuudesta. Hän oppi arvostamaan voimaa ja pelon käyttöä välineenä hallita ja säilyttää valta. Nämä opit tulisi näkymään myöhemmin hänen hallintokautensa aikana, jolloin hän turvautui äärimmäisiin keinoihin suojellakseen Valakiaa sekä sisäisiltä että ulkoisilta uhilta. Lopulta vuonna 1448 oltuaan 6 vuotta panttivankeina Vlad ja Radu vapautettiin ja he saattoivat palata kotiin. Tuohon aikaan eli 1400-luvun puolivälissä Valakien poliittinen maisema oli kuin ruutitynnyri, joka odotti sytykettä. Lopulta tämän kipinän tarjosi boijarien eli niiden aatelisten ja Unkarin liittouma,
joka kohdisti katseensa Valakien hallitsijan Vlad II Draculiin sekä sitten tietysti myös hänen perheeseensä. Kapina Valakiassa sai alkunsa vuonna 1447 boierien tyytymättömyyden ja Unkarin kuninkaan Janos Hunyadin strategisten etujen yhteensovittamisesta. Boierit, jotka olivat jo pitkään katsoneet karsaasti Vlad II veljeilyä ottomaanien kanssa, näkivät Unkarin tuen mahdollisuutena palauttaa oma valtansa ja riippumattomuutensa. Tämän valtataistelun verisin seuraus oli Vlad II ja hänen vanhimman poikansa Mircean julmat murhat. Tämä poliittinen kaaos loi synkän taustan nuoren Vlad III valtaan nousulle. Hän palasi Valakiaan ja nousi valtaan vuonna 1448 ottomaanien tukemana pyrkien näin täyttämään tyhjön, jonka isänsä ja veljensä väkivaltainen kuolema oli jättänyt. No, Vladin ensimmäinen hallituskausi oli kuitenkin tuomittu hyvin lyhytikäiseksi. Vaikka hänellä oli ottomaanien sotilaiden tuki, sisäpoliittinen tilanne Valakiassa oli liian sekasortoinen. Boierit ja muut paikalliset voimat eivät olleet valmiita hyväksymään hänen hallintoaan, joka oli saavutettu ulkopuolisen suurvallan avulla. Tämä epäluottamus ja jatkuva valtapeli pakottivat Vladin luopumaan kruunusta jo muutaman kuukauden kuluttua. Vlad III ensimmäisen hallitsijakauden päätyttyä hän joutui etsimään turvaa ja liittolaisia Valakian rajojen ulkopuolelta. Hän suuntasi ensin Moldovaan, jossa hänet otti suojeluksensa Moldovan ruhtinas Bogdan II, joka oli muuten myös Vladin setä. Moldovassa Vlad oppi arvostamaan poliittisia liitoksia ja sitä, kuinka tärkeää oli ylläpitää ystävyyssuhteita viereisten ruhtinaskuntien kanssa. Kuitenkin pian Moldovan sisäiset valtataistelut pakottivat Vladin jälleen tien päälle, tällä kertaa suuntana oli Unkari. Unkarissa Vlad vietti seuraavat vuodet, joiden aikana hän rakensi suhteita merkittäviin poliittisiin hahmoihin, kuten Matthias Korvinukseen, oppien samalla lisää sotataitoja ja poliittista strategiaa. Unkarissa olonsa aikana Vlad kehitti myös syvän käsityksen siitä, kuinka aatelisten valta Valakiassa voitaisiin murtaa pysyvästi ja kuinka hän voisi sen jälkeen palauttaa ja vahvistaa omaa hallintoaan. Tämä ajanjakso oli kaiken kaikkiaan ratkaisevan tärkeä Vlad III henkilökohtaisessa ja poliittisessa kehityksessä. Se ei ainoastaan antanut hänelle tilaisuutta uudelleen arvioida aikaisempia tappioitaan ja strategisia virheitä, vaan myös tarjosi hänelle mahdollisuuden kerätä voimia ja tukea tulevia pyrkimyksiään varten. Unkarissa vietetty aika oli kuin tyyntä myrskyn edellä. Vlad keräsi tietoa Valakian poliittisesta tilanteesta, suunnitteli liittoumia ja strategioita, jotka mahdollistaisivat hänen paluunsa valtaan kestävällä ja tällä kertaa pysyvällä tavalla. Erityisesti Vlad keskittyi ymmärtämään Unkarin ja muiden naapurivaltioiden poliittiset dynamiikat, jotka olivat avainasemassa hänen tulevissa suunnitelmissaan Valakian ruhtinaaksi palaamisessa. Hän tunnisti, että boierien vallan murtaminen ja Valakian itsenäisyyden säilyttäminen ottomaanien kasvavaa vaikutusvaltaa vastaan vaatisi paitsi sotilaallista voimaa, myös diplomaattista taituruutta. Tänä aikana Vladista kasvoi myös taktisesti ovelampi ja henkisesti huomattavasti kovempi johtaja. Hän oppi käyttämään sekä suoraa voimaa että salakavalaa juonittelua vihollisensa täydelliseksi kukistamiseksi. Nämä taidot osoittautuivat korvaamattomiksi hänen myöhemmillä hallituskausillaan, kun hän kamppaili paitsi Valakian sisäisten haasteiden myös ulkoisten uhkien kanssa. Lopulta, kun aika oli kypsä ja suunnitelmat hiottu, Vlad oli valmis tekemään paluunsa Valakian poliittiselle näyttämölle. Hän oli kerännyt tarvittavan tuen ja valmistautunut kohtaan boierit ja ottomaanit. Tämä kerta ei ollut vain ruhtinaan paluu, vaan myös uuden pelon täyteisen aikakauden alku Valakian historiassa. Vlad III toinen valtakausi alkoi vuonna 1456, kun hän palasi Valakian ruhtinaaksi päättäväisenä lopettaa boijarien juonittelut ja vahvistaa ruhtinaskunnan itsenäisyyttä. Hänen hallintonsa alkuvaiheet keskittyi Valakian sisäisen järjestyksen palauttamiseen,
ja erityisesti aateliston eli boijerien vallan kaventamiseen. Vlad otti käyttöön radikaaleja toimenpiteitä. Hän kutsui boijerit suureen neuvotteluun Tarkovisten hoviin, missä hän syytti heitä petturuudesta ja epälojaalisuudesta. Tämä kokous sitten päättyi traagiseen verilöylyyn, kun suuri osa boijereista seivästettiin hovin pihaan varoittavana esimerkkinä muille. Näin Vlad III sai itselleen lisänimen seivästäjä ja maineen todella pelättynä hallitsijana. Hän oli oikeudenmukainen, mutta armoton. Vlad seivästään hallinnon aikana Valakia koki merkittävää taloudellista ja sotilaallista kehitystä. Vladin julmat rangaistusmenetelmät, erityisesti tämä seivästäminen, oli osa hänen mainettaan ja hän käytti pelon ilmapiiriä vahvistaakseen otettaan valtakunnasta. Seivästäminen ei ollut pelkästään rangaistuskeino, se oli myös psykologinen ase, joka oli tarkoitettu lannistaan viholliset ja pitämään alamaiset täysin kuuliaisina. Vladin toisen valtakauden ulkopolitiikkaa leimasi hänen taistelunsa ottomaaneja vastaan. Hän kieltäytyi maksamasta suojelurahaa sulttaanille ja käynnisti rohkeita sotaretkiä ottomaanien alueelle. Vuonna 1462 Vlad toteutti uskaliaan yöhyökkäyksen ottomaanien leiriin Mehmet II:n henkilökohtaisesti johtamaa armeijaa vastaan, pyrkien näin tappamaan sulttaanin. No vaikka tämä yritys epäonnistuu, se vahvisti Vlad seivästään mainetta pelottomana soturina ja osoitti hänen päättäväisyytensä suojella Valakia ottomaanien laajentumiselta. Kuitenkin Vladin taistelut ottomaaneja vastaan kuluttivat Valakian resursseja ja horjuttivat hänen asemaansa sekä kotona että muuallakin lähialueilla. Lopulta ylivoimainen ottomaanien paine ja petokset lähipiiriltä pakottivat Vlad seivästäjän syrjään vallasta. Vladin veli Radu, joka oli tullut ottomaanien suosioon ja sai heiltä tukea, otti Valakian hallinnon. Vihanpito Vladin ja Radun välillä sai nyt siis konkreettisen luonteen. No, Vlad pakeni sitten Transsilvaniaa ja pyysi apua Unkarin kuningalta Matthias Korvinukselta. Korvinus kuitenkin vangitsi hänet vuonna 1462 ja Vlad vietti useita vuosia vankina Visegrádissa. Vankilassa ollessaan Vladin maine kasvoi Euroopassa ja hänestä tuli kuuluisa kristinuskon puolustajana ottomaanien laajentumista vastaan. Tarinat hänen julmuudestaan levisi ympäri Eurooppaa ja hänestä tuli todella pelätty hahmo. Lopulta Vlad sitten vapautettiin vuonna 1475 Moldavian ruhtinaan Stefan III:n pyynnöstä. Hän liittyi Korvinuksen armeijaan ja taisteli ottomaaneja vastaan Bosniassa vuoden 1476 alussa. Vlad seivästäjä nousi Valakian ruhtinaaksi nyt kolmannen kerran vuonna 1476 pitkän maanpaon ja vankeuden jälkeen. Tämä paluu oli mahdollinen kansainvälisten ja paikallisten poliittisten muutosten ansiosta, jotka loivat suotuisat olosuhteet hänen paluulleen. Ottomaanien kasvava vaikutusvalta ja Valakian sisäinen epävakaus herättivät huolta Euroopassa, erityisesti Unkarissa ja Moldovassa, jotka näkivät Vlad III:ssa mahdollisen liittolaisen ottomaaneja vastaan. Niinpä Unkarin kuningas Matthias Korvinus, joka oli aiemmin vanginnut Vladin, vapautti hänet ja antoi sotilaallista tukea hänen paluulleen Valakian ruhtinaaksi. Vladin valtakauden aikana hän kohtasi vastustusta ottomaaneilta ja heidän paikallisilta tukijoiltaan, mukaan lukien veljeltään Radulta, mutta myös muilta kilpailevilta ruhtinailta. Hänen hallintonsa jäi kolmannella kerralla hyvin lyhyeksi. Vuoden sisällä hän menetti valtansa poliittisten liittolaisten ja olosuhteiden muuttuessa häntä vastaan. Vuonna 1477 ottomaanien paine, sisäiset petokset ja poliittinen eristäytyneisyys johtivat hänen lopulliseen kaatumiseensa. Yksityiskohdat Vladin kuolemasta ovat hämärän peitossa, mutta on uskottu, että hän kuoli taistelussa ottomaaneja vastaan vuoden 1477 lopulla tai vuoden 1478 alussa. Toisten lähteiden mukaan hänet saatettiin murhata boijerien käskystä lähellä Bukarestia. Vladin ruumis haudattiin ilman suurta seremoniaa Snagovin luostariin, joka sijaitsee lähellä Bukarestia. Hänen hautansa on pysynyt mysteerinä ja sen tarkka sijainti on edelleen tuntematon. Vaikka Vlad seivästään fyysinen elämä päättyikin, hänen maineensa ja legendansa ovat eläneet vuosisatojen yli.
Hänestä tuli tärkeä osa Romanian kansallista identiteettiä ja eurooppalaista legendaa, ja hänen tarinansa ovat inspiroineet lukuisia myyttejä ja tarinoita. Vlad III:n vaikutus populaarikulttuuriin on ollut merkittävä, erityisesti Bram Stokerin vuonna 1897 julkaistun romaanin Draculan kautta. Vaikka Stokerin Dracula on fiktiivinen hahmo Vlad Seivästä ja toimii selkeästi inspiraationa hahmon nimelle ja ulkonäölle. Stokerin Dracula on säilyttänyt suosionsa yli vuosisadan ajan ja on tullut osaksi länsimaista populaarikulttuuria, inspiroinen monia vampyyritarinoita ja elokuvia. Tässä tulikin mun mieleen, olisiko sulla suositella jotain vampyyriaiheista kirjallisuutta ton Stokerin Draculan lisäksi? Mä en muista, että mä olisin lukenut mitään muuta. Kiitos, että sä katsoit tämän videon. Pistä ehdottomasti mun kanava tilaukseen ja me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!